vaikka vaan kaivettaa äkäspompon. Tää on luku 14. Ja nyt mä sitten näiden hevosten varusteet naukojen varusteet. Otetaan huoman varusteista, se on tää enkkusuitset. Sitten viimunnalu. Sitten on viimu. Sitten mennään Ahonin varusteisiin. Se on minisuitset. Sitten näyttöjen viimu, se on niin toi perusviimu, mutta se meni rikki. Sitten on Tsekin varusteet, ne on suitset. Ja ne on viimu. Sitten on Neikan vännynkanget. Koulukanget. Yksi perusviimu. Ja sitten vielä toinen perusviimu. Sitten Tiksun varusteet, se on viimu, mutta sillä on suitsetkin, mutta on rikki. Sitten on Tähänloisteen rintaremmi ja suitset. Sitten on viimu. Sitten on 2 näyttösuitset. Sitten on Mätsikin. Se on korvahuppu. Enkut. Rintaremmi, kärpäs, otsapantaa, viimunnalu ja viimu. Sitten on Dominon. Siellä on koulukanget, rintaremmi, perussuitset, viimunnalu ja viimu. Ja sitten siellä on vielä keltankorva. Sitten mennään taas seuraavaan nalkoon. Tässä on hivenvarusteet, turpahinnoittavat suitset, viimunnalu ja viimu. Suon varusteet, viimu, turpahinnoittavat suitset, viimu, kärpässuoja, sitten Riekin turpahinnalliset suitset, viimu, sitten Mobiinin korvahuppu, suitset, viimu. Sitten on Lutellan viimu ja suitset. Veijalla on viimu ja rintaremmi ja toi perusviimu. Sitten on Orvokin, siellä on viimu ja suitset, et se on mitään paikkaa.